silloin ala- vai yläpuolella? Niin se voi ottaa pääkulmi ja tukka menee sekaisin, jos me alapuolella. Me ei siitä yläpuolelta vaan. Mikä teidät on inspiroinut tekemään tällaista? Tässä on esikuvana sellainen hyvin lentävä radio-ohjattava lennokki, joka suurennettiin sitten 9-kertaiseksi. Toivottavasti mennään aika pitkälle. No, mulla ei ole siis hetkeäkään epäilystä, etteikö tää toimisi kuin unelma tai niinku junavessa. 30 sekunnin shownne alkaa nyt! He's like crash test dummy. Now that's how he's gonna. Oh, too tail heavy. Oh, damn. Come on, boys. What did you say in the interview? Say later. I'm shaking. I don't know if I can get this. Oh thing man, coming this is out. gonna be a kick-ass. This is a seriously good play. Oh shit. Come on, Tamo. You can do it. Come on, Tamo. Do it, man. I'm serious. No. Oh, my heart is. I hope they succeed. Oh. Come on. Come on, come on, come on. Holy shit. Good man. Se oli niin helppoa se kuka oli, että yhden kertaa vaan suurennettiin semmonen liidokki, joka radio-ohjataan. Mitä sä haluat vielä tuomarista, Jussi? That was a good flight.